Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. Video. Tule. Kuka tulee äitini kanssa laitteeseen? 70 plus, kuka uskaltaa myöskin? Meillä on vaan pyörissä. Mitä se oli? 74 kö se oli? Oi, se vasta tulee. Thank you.
Yleisö kerääntyy katsomaan, kun äiti ja hänen ystävänsä juhlivat 70-vuotiaan. Oikeasti he ovat hieman yli, mutta tänne kerääntyy runsas yleisö. Huomatkaa myös Patrikin musiikkivalinta. Kameramiehiä on kaksin kappaleen tai kameranainen tässä päässä. Tilanne taltioidaan huolella. Alkaa hyvät. Somebody.
ping pong. I'm a different type of beast. I'm a different type of beast, beast, beast. I'm a different type of beast, but it's so good. Tää oli mun